Meidän pitää entistä voimakkaammin toimia harmaata taloutta vastaan. Hallituksella on ollut kunnianhimoiset tavoitteet harmaan talouden torjumisessa. Meillä on vielä paljon tehtävää sillä saralla, mutta on myös positiivisia merkkejä. Esimerkiksi rakennuksilla veronumero näyttää toimivan. Seuraava askel pitäisi olla se, että tulee selkeä tilaajavastuulaki, jossa pääurakoitsija on vastuussa kaikista työpaikalla, työmailla olevista työntekijöistä, niin että vilunkiyrittäjät ei pääse ketjun alapäässä polkemaan palkkoja, maksamaan alapalkkoja, jättämään verot maksamatta. Se on epäreilua kilpailua, se on toimintaa, joka rapauttaa koko suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan.